Vartoos vähän lätkä on taas kohta kassissa. Maalivahti on kuin konstaapeli passissa. Seisoo tumput ojossa ja leukas sojossa. Ei kyllä, ei huomaa eikä mitään tajua. Se on siellä, siellä. Vain putki kilahti ja kiekko maalin perunoille jälleen vilahti. Se on siellä, siellä. Se sinne pujahti. Taas lamput palaa takana, se verkkoon sujahti. Taas astuttelee vastustaja HPK. Odellaan niin kohta se on jälleen maalissa. Lätkässäkin pitää olla jotain kaalissa. Jos on millä kelata, on helppo pelata. Ja taas me viettää saamme maalijuhlaa rajua. Se on siellä, siellä. Vain putki kilahti. Ja lätkä maalin perukoille jälleen hilahti. Se on siellä, siellä. Se sinne pujahti. Taas lampu palaa takana, se verkkoon sujahti. Taas asuttelee vastustaja HPK. Taas asuttelee vastustaja HPK. Taas lamput palaa takana, sen verran sujahti. Taas asuttelee vastustaja HPK. Taas asuttelee vastustaja HPK. Huilataan niin jälleen alkaa putket pelistä. Hyökkääjät on hassuteltu kaikki pelissä. Pakit makaa pinossa, on monot pinossa. Ei niillä ole pelistä nyt mitään hajua. Se on siellä, siellä. Ja lätkä maalin perukoille jälleen tilahti. Se on siellä, siellä. Se sinne pujahti. Taas lamppu palaa takana, se verkkoon sujahti. Taas asuttelee vastustaja HPK. Taas asuttelee vastustaja HPK. Tervetuloa tähän. Rakkaat herrat tuovat tähän Nikon viimeiseen liigafinaalitutioon tämä myös tämä kauden. Eli äsken tuli tämä maalipisi eli HPK, eli se on siellä. Tämä video on omistettu Natelle ja Kauniini. Eli viimeiseen liigatutio on omistettu Kauniille ja Söpöille tytöille. Eli on omistettu tytöille tämä tutio. Eli tämä on vain yksiottelu, eli tämä rakee tämä Suomen mestaruus, eli Game 7 tulee myös pitkästä aikaa tähän finaaleihin. Viimeksi pelattiin 3 vuotta sitten, oli Kärpät Tappara, 5 vuotta tai 4 vuotta sitten. Mä katson Wikipediassa. Ja monnes Wikipedia on viimeinen studio tämä kaudessa, eli viimeinen liigastudio oli tässä kaudessa, eli ensi liigastudio ensi liigastudio nähdään silloin syyskuussa, eli silloin nähdään syyskuussa taas studion parissa. Ja viime finaalipeli oli 200. finaalipeli, eli aika suuri määrä, 200. Nyt on 201. Ei pitänyt. S. Liikaa.
hallitseva mestari on tämä kaverilla Karpat, eli Karpat pelaa. Eli täällä on Karpat HPK. Peli alkaa 17.00 ja Telialta alkaa lähetys 16.30 eli 16.30 ja peli alkaa 17.00 eli silloin. Ja mä kysyn, millaisia tämä kausi on tullut teille? Millaisia oli? Tämä kausi oli aika tasaista tämä kausi. Eli oli mielenkiintoista seurata näitä mestisposukoita. Jukurit KK Pots oli alkukaudesta aika hyviä. Oli kiva seurata niitä. Sitten viimeinen kierros siellä porttaisteli viimeistä pudotuspelin paikassa, eli Kymppisijasta. Eli se oli myös mielenkiintoisin se. Nyt katsin tuota silmää nyt. Karpat voitti sen 4-2-1. Sitten katsi. Kolme. 4 vuotta sitten, eli viimeisiin pelattiin 4 vuotta sitten seitsemäs finaaliottelu pelattiin. 4 vuotta sitten, eli 4 vuotta sitten. Aika pitkä aika. Ja puhutaan pikkahiljaa NHL ja Carolina meni välieriin, eli putotti New York Islanders voitoin 4-0 ja pelasi äsken voitti sen 5-2, eli yllätys. Mä uskoin, että Islanders menee aika pitkälle, ei mennyt, eli Hurrikaani meni välieriin ja myös oma konferenssin finaaleihin. Ja aika voista yllättäjä, ja tällä taas johtaa nyt ST Blues ja voitoi 3-2, eli pelasi tänään, oli Blues vasta tällä taas, eli voitti sen ottelut 1-2, eli on ensi peli katkolla sille. Ja HPK, Karpat HPK, eli voitot tasan 3-3, eli aikamoista herkkupalaa. Eli tämä kausi huipentuu 7. finaaliottelu, eli aika herkkupala. Eli 4. päivänä toukokuuta viimeinen peli, tämä kauden viimeinen peli. Aloitettiin 14. päivänä syyskuuta tämä kausi. Nyt päättyy tämä kausi 4.5. eli aikamoista. Katsotaan tuo manetin, eli 3. tämä Petteri Nikkila, HPK:ssa 4+1, eli 13. 2. on tämä Teemu Suurin, HPK:ssa 5+2, eli 13. ja sitten on Ville Leskinen Karpista, eli 7+7, eli 14. ja seuraavan kerran pelataan varmaan joskus syyskuussa, niin en tiedä milloin, varmaan kesäkuussa kerrotaan, että milloin seuraavan kerran pelataan, tai usein on tullut kesäkuussa kerrotaan, milloin se seuraava kausi alkaa. Jep. Usein ensimmäiset pelipäivän tiedetään silloin. Myös kaikki. Ja
Ota tuo HP. Mä oon siellä ollut, Karpat voittaa tämän sarjan, tämän pelin 2-1 ja Karpat ottaa toisen mestaruuden pesään. Viimeisiä HPK on ollut viinaleissa 2010 ja on ottanut, voittanut viimeisiä mestaruuden vain ainoan 2006. Ja Karpat hakee 2010-luvulla 2000-luvulla Karpat hakee 2000-luvulla jo 900 mestaruutta. Karpat hakee 2000-luvulla, eli 200 mestaruutta. Ja Karpat hakee, jos lasketaan kaikki kunnat, hakee 900 mestaruutta jo. Eli aika kova. Ja Karpat on voittanut viimeksi, eka mestaruus oli 1981, sitten 2004-2008, eli 2004, 2005, 2007, 2008, 2014, 2015, 2018 on voittanut mestaruuden. Paitsi 2014, 2015 oli Karpat Suomen mestari, paitsi välissä oli HPK Suomen mestari 2006, sitten taas Karpat voitti 2007, 2008 Suomen mestaruuden. Eli viimeiset 2004-2008 4 Karpat mestaruutta ja 1 HPK mestaruus. Eli aika hieno sarja on tullut tästä finaalisarjasta. Ja oli kiva tehdä teille tätä liigatunioa tässä tällä kaudella. Ja ensi kaudella tulee pikkasen vähemmän tunioita kuin tällä kaudella. Yritän tehdä myös. Ja viimeksi pelattiin eilen. Torstaina, eli 2.5. silloin HPK voitti numeroin 1-0. Ja mä olin siellä myös paikalla. Eli on myös mun kalavalla myös videoita siitä paikan päästä. Eli mä olen ikinä nähnyt tollaista tunnelmaa Hämeenlinnassa. En ole ikinä nähnyt tollaista finaalitunnelmaa. Eli aivan hurimmas tunnelma oli. Eli korvia mua päässä sarsi ja sattui. Korvi oli hirveen läpsytysääli. Oli aivan mahtavaa tunnelmaa. En ole ikinä nähnyt tätä. Eli suosittelee paikan päälle aina mennä katsomaan näitä finaaleita. Eli aivan huikea kannatus oli Hämeenlinnassa. En ole ikinä nähnyt tollaista. Eli aivan mahtava tunnelma oli koko ottelun. Aivan huikea tunnelma. Pakko antaa 10 pistettä ja Pakko Kaija Messi. Aivan mahtava tunnelma oli. Eli aivan HPK kannattaja taputti ja viimeisen kotiotteluun koko ajan halusi HPK tasoittaa tämä sarja. Eli aivan mahtava tunnelma oli. Eli hieno elämys oli minulla silloin. Mä olin silloin paikan päällä myös. Ja mä olen nyt kotona katsomassa tätä finaalia. Karpat HPK-finaali. Ja joo. Kiitos, että olette katsoneet tähän asti tämän kauden liitatudioita tähän asti. Eli oltiin päätyyn. Eli ensimmäinen liigatunio oli avausliigapäivällä, eli ja tämä viimeinen liigapäivä oli viimeinen liigapelipäivä. Eli aika huima. Kiitos, että olette katsoneet tähän asti. Varmaan tuli yli 50 liigatunioa tässä. Eli aika huimat, yli 50 varmaan,
liigatyyliä on tullut. Se on aika huima saavutus. Eli yli 50 studioa. Oli kiva tehdä teille tätä liikatydia ja seurata tätä kunnolla liikatydia. Ja nähdään ensi liikakautena. Eli oli tytöille omistettu tämä video. Ja nähdään ensi jakossa rahkaat, kaunit, söpöt tytöt ja herrat. Ja rouvat, eli nyt tulee Karpaton rauta ja moikka. Cool.